Scanclimber valmistaa mastotyölavoja, rakennushissejä ja teollisuushissejä. Ja meidän suurimmat asiakkaat on rakennuskonevuokraamoja ja rakennusyhtiöitä. Nyt ollaan tässä Pirkkalassa meidän pääkonttorilla. Täällä meillä on yrityksen johto. Meidän tehdas, koko tuotanto on Puolassa. Käytännössä koko suunnittelu oli niin kuin Puolassa. Mutta sitten täällä meillä on niin kuin paljon niitä ihmisiä, esimerkiksi myynti ja tuotetuki, jotka sitten niitä dokumentteja niin kuin tarvitsee. Tuotetietoa alkoi olemaan aika paljon. CAD-dokumentteja oli todella paljon. Se oli oikeastaan se, mikä puski eteenpäin, että nyt tarvitaan tuotetiedonhallintajärjestelmä. Vertexin CAD me otettiin käyttöön ennen minua tässä talossa 2002. Sitten Vertexin tuotetiedonhallinta, silloinen PDM, otettiin käyttöön 2010. Niin kuin saumaton yhteistyö sen CAD ja tuotetiedonhallintajärjestelmän välillä oli niin kuin yksi olennainen osa siinä valinnassa. Se, mikä meille on tärkeää, niin sieltä saa niin kuin apua. Ja jos tarvii, niin ohjelmia ja toimintoja voi vähän niin kuin mukauttaa tarpeiden mukaan. Kyllä mä voisin suositella yhteistyötä. Että ainakin sellaisille yrityksille, jotka painii niin kuin samassa tilanteessa, että niillä on ongelmia sen tiedon hallinnan kanssa. Toki voi niitä kartoittaa muitakin järjestelmiä, mutta kyllä mä ottaisin Vertexin siihen niin kuin mukaan yhdeksi vaihtoehdoksi. Että kyllä mä näkisin, että Vertex on aika joustava niin kuin yrityksenä verrattuna muihin isoihin maailmanluokan yrityksiin.